Hello, ja hellost. No niin. No niin. No niin. Meillä oli nauhoitus päällä. Onko? Pitäis pistää noin tiskit tulee. Ja pitäis tehdä testingivideo se mut teistä herkusta. Kumpi me tehtä seka? Ai testingi. Ja sitten tiskit tulee. No. Haetaan täältä sitten nämä meidän testingit. Jotka on jemmattuna täällä. En paljasta vielä. Jaaha, mitäs herkkuja täällä onkaan pelkästään iskälle? Ai että. Siellä on niitä 8. Oliko nämä kaikki 8 mulle? Kun 4 plus 4 on 8. Mutta 4 plus 4 plus 4. Ja nyt tänään meillä on testingissä. Milkshake Choco. Miksi näin? Mitä sä saat? Mitä sä nyrpistelet naamaa siinä? Saapa kaikki. Mä tiedän kuinka paljon niitä on. Kattokaa. 8. No niin, sitten maista. Arvosana. Kiitos. Paljon. Onko 5/5? Sano, että 5/5. 10/10. 10/5. 10/10. Iskä maistaa sitten tosta. Tuon. Ei kun 100/5. Aika pehmeä maku. 5. On. On pehmeä maku. Se on 100/5. Mm. Keksinen. Suklainen. Takapäin hiipivä. Mä katson kattoo. Älä! Oh. Se on hyvä keksi. Todella suklainen. Meikäläinenkin antaa tota... Pääsenkö minäkin sisälle? Meikäläinen antaa arvosanaksi myöskin täydet 5/5. 100/5. 100/5 tuli sieltä. Ei kun 1000/5. On. Onko? Sano, että on. Onko? On. Noni, ja täältä me päätetään tähän testingin videoon. Moikka moi. Moimi moi. Moimi moi, me pistetään tiskit tuleen. Pistetäänkö me tiskit tuleen? Palaakohan ne sitten? Se voi olla. Moimi moi! Paina sä jättä sen pois päälle. Lähti. No sä olit se, kato se.